Innokaupungit vauhdittavat kestävää kaupunkikehittämistä yhdessä yritysten ja korkeakoulujen kanssa. Jokaisella innokaupungilla on omat kehityskohteensa, tavoitteensa ja ratkaisunsa. Espoo tavoittelee hiilineutraaliutta vuoteen 2030 mennessä. Kera on malliesimerkki hiilineutraalista Espoosta. Noin 16 000 asukkaan Kera nousee junaradan varrelle vain 5 minuutin päähän Leppävaarasta ja vartin Helsingin keskustasta. Vanha teollisuusalue rakentuu kestäväksi kaupungin osaksi. Mutta ennen uutta puretaan vanhaa ja ohjataan osia uudelleen käyttöön. Kestävyys näkyykin täällä tekoina, ei vain puheissa. Espoon kaupunki, maanomistajat ja rakennuttajat edistävät kehittämissitoumuksella vähähiilistä rakentamista, kiertotaloutta ja päästötöntä energiaa. Ennen uuden syntyä on vanhan Keran hallit tarjonneet väliaikaistilaa taiteelle, tapahtumille ja pienyrityksille rakentaen valmiiksi yhteisöllisyyttä. Kera ei ole vain kaupungin osa, vaan Espoon askel kohti hiilineutraalia tulevaisuutta, jossa monimuotoinen arki, kestävät ratkaisut ja yhteisö kasvavat rinnakkain. Tutustu tarkemmin kestävään kaupunkikehittämiseen osoitteessa innokaupungit.fi.